Halme Kärädit viikonloppuna huumausaineiden käyttörikoksista. Miten kommentoit asiaa? No nuori mielestä se kokeiltu kaikki, että nyt on se kokeiltu, nyt tätä aina kokeillaan, että se on homma selvä nyt sillä selvä, että tuli vähän mokailtua. Raava tässä roiskuu. Ilmeisesti kokainista oli kyse. Kyllä. Tampereelta tulossa autolla ja poliisi pysäytti. Kyllä. Mitä siellä Tampereella sitten oli edellisenä iltana oikein tapahtunut? No mulla oli yhdessä juhlissa ja siellä sitten tuli kokeiltua. Mikä on suhteesi huumausaineisiin? No ehdottomasti jyrkkiä ei. Kyllä se niinku hyvä on, että noin niinku hommat hoidetaan ja pidetään tällaisia tarkastuksia. Että ihan siinä sen puolella mä oon, että ei mitään. Että nyt mä laskin, että mä myöskin otin ihan muutaman viivan vaan, että silleen, että muistin nukuin koko yöllä, ei vaikka neljältä ajamaan, että voisi olla kyllä pois verestä, mutta ei näköjään ollutkaan sitten. Mikä on Toni Halmeen fyysinen kondis tällä hetkellä? No maratonilla en juoksee, mutta 10 000 ehkä voisi pikkuhiljaa kävellä, hissutella, mutta 100 metriä menee parhaiten. Vieläkö iso rauta tottelee miestä? Kyllä tottelee. Penkiltä lähtee paljon? No 150 ehkä.